St. Jude's North Wardin lattialle vuotanut veri ei kuulunut potilaalle, ja ruumiin vieressä seisova nainen, joka piti veistä kirurgin tarkkuudella ja tappajan kylmillä silmillä, ei ollut lääkäri. 3 vuoden ajan St. Judesin henkilökunta piti Elena Vancea vain hiljaisena yöhoitajana, joka vaihtoi tiputuspusseja ja vältteli katsekontaktia. He pitivät häntä ujoina, he pitivät häntä heikkona, he olivat väärässä. Kun raskaasti aseistettu mies lukitsi 4. kerroksen 20 panttivankia mukanaan, hän luuli olevansa metsästäjä. Hän ei tiennyt, että oli juuri lukinut itsensä häkkiin aaveen kanssa. Tämä on tarina yöstä, jolloin saalistaja muuttui saaliiksi. Oli marraskuun tiistai, kun sade alkoi kylmänä, armottomana vesisateena, joka takoi St. Jude's Memorial Hospitalin lasiseinää Seattlessa. 4. kerroksessa näkyi trauma ja post-op. Ilmassa tuoksui lattianvaha ja antiseptinen aine. Oli doeru-aika. Yövuoro. Elena Vance istui hoitajien huoneessa. Monitorin sininen valo heijastui hänen tummista, räpyttämättömistä silmistään. Satunnaiselle tarkkailijalle Elena oli näkymätön. Hän oli 34-vuotias ja hänen hiirenruskeat hiuksensa oli kammattu tiukaksi, kuluneeksi nutturaksi. Hän käveli hieman raahustellen, hartiat kumarassa, ikään kuin yrittäen viedä mahdollisimman vähän tilaa maailmassa. Hän puhui kuiskaten. Hän ei koskaan riidellyt lääkäreiden kanssa. Hän on robotti, vannon sen, kuiskasi Sarah Jenkins, 22-vuotias vastavalmistunut sairaanhoitaja, selaillen TikTokia puhelimellaan pöydän toisella puolella. Kysyin häneltä, mitä hän teki viikonloppuna, ja hän vastasi, pesin pyykkiä. Kuka pesee pyykkiä 48 tuntia? Marcus Holloway, päivystävä johtava traumakirurgi, ei edes nostanut katsettaan potilaskortista. Kunhan hän valmistelee lääkkeet oikein, Sarah, en välitä, vaikka hän tuijottaisi seinää. Pidä hänet vain poissa perheiden luota. Hänellä on märän mopin tapainen potilastyöskentelytapa. Holloway oli loistava, ylimielinen ja väsynyt. Hän oli juuri saanut päätökseen 6 tunnin verisuonikirurgian keskustassa ammuttua uhria ja toimi kofeiinin ja egonsa voimalla. Hän ei huomannut Elena-kaltaisten ihmisten asioita. Hän ei huomannut, että vaikka Elena raaputti jalkojaan, hän ei koskaan päästänyt ääntäkään. Hän ei huomannut, että kun tarjotin putosi 3 kerrosta alempana kahvilassa, Elena ei säpsähtänyt. Hän siirsi painonsa jalkapohjille ja vilkaisi silmillä uloskäynteihin ennen kuin kukaan muu huomasi äänen. Hän ei huomannut arpikudosta, joka kulki kuin rosoinen tiekartta hänen solisluustaan oikeaan olkapäähänsä, piilossa hänen leikkausssalipaitansa alla. Elena kirjoitti muistiinpanonsa. Potilas 404, vakaa. Elintoiminnot normaalit, tippa vaihdettu. Hän ei ollut kyllästynyt, hän oli valpas. Vanhat tavat eivät kuolleet, ne vain menivät horrostilaan. 7 vuotta sitten Elena Vance ei pyyhkinyt otsia. Hän oli kersantti Vance, joka oli kiinnitetty kulttuuritukitiimiin, CST, ja työskenteli 75 Rangerirykmentin kanssa Pesh-laaksossa Afganistanissa. Hän oli puhdistanut alueita täydellisessä pimeydessä. Hän oli hoitanut imeviä rintavammaa, samalla kun hän oli tulituksen kohteena 300 metrin päässä olevalla harjanteella. Hän oli jättänyt sen elämän taakseen, tai niin hän ainakin kertoi itselleen. Hei Vance, Sarah visersi ja paukutti purukumia. Voitko viedä roskat roskakuiluun? Minua pelottaa olla yksin hissin lähellä. Elena katsoi ylös ilmeettömänä. Totta kai. Hän nousi ylös. Ei turhia liikkeitä. Hän tarttui raskaisiin pusseihin ja hänen käsivarsissaan näkyi yllättäen lihaksia hänen vaalean ihonsa alla
ennen kuin hän taas laski hartiat alas piilottaakseen voimansa. Hän käveli pitkin hämärää käytävää. Ulkona myrsky voimistui ja ukkosen jyrinä ravisteli ikkunoita. Kun hän saapui hissien lähellä olevaan kodinhoitohuoneeseen, hän kuuli sen. Se ei ollut ääni, joka kuuluisi sairaalaan. Se ei ollut pyörällisen sängyn kitinä tai hakulaitteen piippaus. Se oli metallinen kolina, kun kiväärin lukkopultti liukui paikalleen. Elena jäi paikoilleen. Hänen askeleensa pysähtyivät. Hänen selkänsä suoristui. Hänen leukaansa putosi. Hän ei hengittänyt. Ding! Käytävän päässä olevat hissin ovet avautuivat. Elena astui taaksepäin varastohuoneen varjoihin, jättäen oven raolleen vain muutaman sentin. Hän katseli valonraosta. Mies astui ulos. Hän oli iso, 180 pitkä ja painoi helposti 113 kilogrammia. Hänellä oli yllään raskas, sateesta läpimärkä trenssi, raskaat saappaat ja olkapäälle heitetty kassi. Mutta se, mitä hän piti käsissään, sai Elenan veren jäätyvän ja sitten välittömästi syttymään. AR-15 kivääri. Modifioitu lyhyt piippu, holografinen tähtäin. Tämä ei ollut halpa aseella varustettu jengiläinen. Tämä oli mies, joka tunsi varusteensa. Hän ei näyttänyt hullulta, hän näytti rauhalliselta. Elena katsoi, kun mies käveli hänen piilopaikkansa ohi suoraan hoitajien huoneeseen. Hän ei kiirehtinyt. Hän liikkui raskaasti ja määrätietoisesti. Elena katsoi ranteeseensa. Ei Apple Watchia, vaan vanha, kolhiintunut G-Shock. Do 14. Hän kosketti taskuaan. Hänen puhelimensa oli pöydällä. Hän oli aseeton. Hän oli umpikujassa olevassa apuhuoneessa, ja susi oli juuri astunut lampaiden aitaukseen. Osaston hiljaisuus rikkoutui, ei huudolla, vaan äänellä, joka jyrisi kuin ukkosen jyrinä. Kukaan ei liikkunut. Pimeän varastohuoneen näköala paikaltaan Elena näki, miten tilanne kehittyi käytävällä. Tohtori Holloway pudotti potilaskortin. Sarah Jenkins jäädytti puhelimensa. Se liukastui hänen kädestään ja kolisi linoleumille. Aseistettu mies, jonka nimi tulisi pian tunnetuksi koko maailmassa, oli Silas Thorne. Hän potkaisi odotushuoneeseen johtavien kaksoisovien lukitusmekanismia ja tunki niiden alle kumikiilan. Hän oli juuri sulkenut kerroksen. Kädet pöydälle. Thorne karjui ja nosti kiväärin. Sarah huusi korkeaa, kauhistuttavaa ääntä. Pyydän, en tiedä. Pam. Thorne ei ampunut häntä. Hän ampui yhden laukauksen kattoon. Ääni ahtaassa käytävässä oli korvia huumaava. Pölyä ja kattolevyjä satoi puhtaalle lattialle. Kaiku iskeytyi seiniin ja hämmenti kaikkia. Seuraava menee polvilumpioon, Thorne huusi. Missä hän on? Missä Holloway on? Tohtori Holloway, joka yleensä oli oman alansa jumala, vapisi. Hän nosti kätensä hitaasti. Hänen kasvonsa olivat tuhkanväriset. Minä olen tohtori Holloway. Thorne käänsi aseen kirurgiin päin. Muistatko minut, tohtori? Muistatko Mary Thornin 3 vuotta sitten? Pöytä 4. Sanoit, että se oli rutiinileikkaus. Sanoit, että hän olisi kotona jouluksi. Holloway änkytti silmät suurina. Minä leikkaan tuhansia ihmisiä. En minä, sinä tapoit hänet. Thorne huusi, ja rauhallinen julkisivu murtui paljastaen surun ja raivon terävät reunat. Olit humalassa. Hoitajat kuiskivat siitä. Vietin 3 vuotta todisteiden etsimiseen, ja tänä iltana meillä on oikeudenkäynti. Tohtori Thorne käänsi kiväärin takaisin Sarahia kohti. Vie potilaat pois huoneista, kaikki käytävään nyt. Ne, jotka eivät voi kävellä, raahaa heidät. Elena, joka oli yhä apuhuoneessa, tunsi sydämenlyöntinsä kiihtyvän,
Ei pelosta, vaan adrenaliinipurkauksesta. Takipia alkoi vaikuttaa, aika tuntui hidastuvan. Hän arvioi uhan. Kohde on mies, raskasrakenteinen. Ase on todennäköisesti AR-15, puoliautomaattinen, 30 patruunan lipas. Hänellä on käsiase vyötäröllä, näyttää 1911 mallilta. Vihollisia yksi näkyvissä. Ystävällisiä. 2 henkilökunnan jäsentä näkyvissä. Noin 12 potilasta siivessä. Ympäristö on ahdas. Kova suoja rajoittuu hoitajien pöytään. Hänen täytyi liikkua. Jos hän pysyi kaapissa, hän oli hyödytön. Jos hän hyökkäsi nyt 15 metrin päästä ilman suojaa, hän oli kuollut. Hänen täytyi tulla osaksi tilannetta. Hänen täytyi päästä lähelle. Elena hengitti syvään, sulki silmänsä sekunnin murto-osaksi ja painoi kytkintä. Vance-kersantti vetäytyi. Pelokas sairaanhoitaja Eli astui esiin. Hän avasi huoltoluukun ja kompastui ulos, pudottaen roskasäkit äänekkäästi. Thorne kääntyi kiväärin kanssa ja osoitti sitä häntä kohti. Paikallaan. Elena nosti kätensä ylös, vapisten voimakkaasti. Hän kyyristyi, jotta näyttäisi pienemmältä, säälittävältä. Hän antoi suunsa olla auki kauhistuneena. Älä ammu, hän huusi, ääni murtuen. Ole kiltti, olen vain sairaanhoitaja. Olin vain viemässä roskia. Thorne katsoi häntä. Hän näki kuluneet työvaatteet, sotkuiset hiukset, täydellisen kauhun hänen asennossaan. Hän näki saaliin. Hän ei nähnyt, kuinka Elenan silmät skannasivat kiväärin lipasta tarkistaakseen, oliko varmistin päällä. Se ei ollut. Hän ei nähnyt, kuinka Elena arvioi etäisyyttä hänen ja ensiapukärryn skalpellialustan välillä. Tule tänne, Thorne käski ja osoitti piipun kanssa. Liikettä. Elena ryntäsi eteenpäin, kompastuen omiin jalkoihinsa, tarkoituksella heikentääkseen Thornen varuillaan oloa. Hän liittyi Sarahin ja Hallowayn seuraan pöydän ääreen. Sarah itki hillittömästi. Elena tarttui Sarahin käteen ja puristi sitä voimakkaasti. Kaikki on hyvin, Elena kuiskasi, ääni täristen, mutta puristus kuin ruuvipuristin. Hengitä vain. Turpa kiinni, Thorne huusi. Hän kaivoi reppustaan esiin nipun vahvoja nippusiteitä. Hän heitti ne Elenalle. Sinä, ruma. Thorne virnisti Elenalle. Sido heidät. Kädet selän taakse. Jos jätät ne löysälle, tapan tytön ensin. Elena otti nippusiteet. Hänen kätensä olivat vakaita, kunnes hän huomasi Thornen katsovan häntä. Sitten hän pakotti kätensä vapisemaan. Tämä oli virhe. Thorne antoi Elenalle liikkumavapauden. Hän päästi suden lampaiden joukkoon, koska luuli Elenaa koiraksi. Kun Elena siirtyi tohtori Hallowayn taakse sitomaan tämän ranteita, hän kumartui lähelle tämän korvaa. Tohtori, hän kuiskasi niin hiljaa, että vain Halloway kuuli hänen äänensä, josta oli yhtäkkiä kadonnut kaikki pelko ja änkytys. Se oli puhdas, kylmä käsky. Kun valot sammuvat, heittäydy lattialle ja peitä pääsi. Älä liiku ennen kuin annan luvan. Halloway käänsi päätään, silmissään hieman hämmennystä ja kauhua. Mitä? Kiristä lihaksesi, Elena käski ja kiristi nippusiteen. Hän jätti sen juuri tarpeeksi löysäksi, jotta mies pystyi puhumaan, mutta tarpeeksi tiukaksi, jotta se näytti turvalliselta. Elena siirtyi Sarahin luo. Sarah, hän kuiskasi. Sinun täytyy olla rohkea. Pystytkö siihen? Minä kuolen. Sarah nyyhkytti. Ei, et kuole, Elena sanoi. Hän sitoi Sarahin ranteet, koska minä olen täällä. Hei, vähemmän puhetta. Thorne veti pistoolinsa liukukannen auki korostaakseen sanomaansa. Elena nousi ylös ja kääntyi ampujan puoleen. Hän oli yksinäisenä paesemetrin päässä miehestä.
Mies kohosi hänen yläpuolellaan. He ovat sidottuina. Elena nyyhkytti ja puristi kätensä rinnan eteen, alistuva asento, joka myös piti hänen kätensä valmiina keskilinjan lähellä. Hyvä, Thorne sanoi. Hän katsoi kelloa. 0225. Nyt odotamme poliisia ja kameroita. Hän kääntyi selkänsä Elenaan sekunnin murtoosaksi tarkistaakseen ikkunan. Elenan katse siirtyi päävirtakatkaisijapaneeliin, joka sijaitsi juuri hoitajien työpöydän takana. Se oli 6 metrin päässä, liian kaukana. Hän tarvitsi aseen. Hänen katseensa osui työpöydälle, kynä, nitoja, traumasakset. Thorne kääntyi takaisin. Mene tarkistamaan potilaat, tuo heidät tänne, jos joku yrittää paeta, alan ampua lääkäriä. Elena nyökkäsi kiihkeästi. Okei, menen. Hän kääntyi ja käveli käytävää pitkin kohti potilashuoneita. Heti kun hän katosi kulman takana, kahina katosi jälleen. Hän liikkui tappavan nopeasti. Hän sujahti huoneeseen 4-2. Rouva Gable, 80-vuotias, jolla oli lonkkamurtuma, heräsi hämmentyneenä melusta. Shh, rouva Gable, Elena sanoi hiljaa. Hän siirtyi yöpöydän luo. Hän ei etsinyt lääkkeitä. Hän etsi kemikaaleja. Hän otti pullon isopropyylialkoholia. Hän otti sytyttimen rouva Gablen käsilaukusta. Nainen oli salainen tupakoitsija. Elena otti kourallisen sideharsoa. Hän katsoi kattoon palonsammutusjärjestelmään. Jos hän laukaisisi sprinklerit, seurauksena olisi täydellinen kaos, mutta vesi tekisi lattiasta liukkaan ja vaikeasti kuljettavan. Hänellä oli parempi idea. Hän siirtyi käytävän päässä olevaan varastohuoneeseen. Hän löysi tarvitsemansa kannettavan happisäiliön ja defibrillaattorin. Elena Vance tarkisti, että defibrillaattorin akku oli täynnä. Hän repäisi hihat pois leikkaussalipaidastaan ja sitoi kankaan tiukasti nyrkkinsä ympärille suojaamaan niitä. Hän hengitti syvään. Ranger Creed kaikui hänen mielessään. En koskaan jätä kaatunutta toveria vihollisen käsiin. Hän astui takaisin käytävään. Hei, Thorne huusi asemalta. Miksi se kestää niin kauan? Elena käveli takaisin valoa kohti, mutta hän ei enää kävellyt kumarassa. Hän käveli ryhdikkäästi. Oikeassa kädessään, jalkansa takana piilossa, hän piti traumaleikkureita, jotka hän oli napannut käytävän kärrystä. Vasemmassa kädessään hän piti lasipulloa, jossa oli suininalkoliinia, lamauttavaa ainetta. Minun piti auttaa rouva Gablea, Elellanena huusi. Hänen äänensä oli nyt erilainen. Se kantoi. Se oli vakaa. Thorne siristi silmiään. Hän aisti muutoksen. Huoneen ilmapiiri muuttui. Saalis ei käyttäytynyt enää saaliin tavoin. Pysähdy siihen, Thorne nosti kiväärin. Elena pysähtyi. Hän oli 10 metrin päässä. Näytät erilaiselta, Thorne sanoi ja kavensi silmiään. Se johtuu valaistuksesta, Elena sanoi tylysti. Polvistu, Thorne käski. Elena katsoi häntä suoraan silmiin. Ei. Seuraava hiljaisuus oli painavampi kuin ulkona myrsky. Holloway henkäisi. Sarah lakkasi itkemästä ja tuijotti Elenaa epäuskoisena. Mitä sinä sanoit minulle? Thorne kuiskasi ja astui eteenpäin. Kivääri oli suunnattu Elenan rintaan. Sanoin ei. Elena toisti. Hän siirsi painoaan. Ja sinun olisi pitänyt tarkistaa takaluukku. Silas Thorne nykäisi päätään ja kääntyi vaistomaisesti kohti takanaan olevaa käytävää. Se oli valhe. Takaluukkua ei ollut, eikä se ollut auki. Mutta häiriötekijä antoi hänelle 0,5 sekuntia aikaa. Elena liikkui. Ihmisen silmä tarvitsee noin 150 millisekuntia visuaalisen ärsykkeen käsittelyyn ja vielä 100 millisekuntia motorisen signaalin lähettämiseen lihaksiin. Lähitaistelussa 1/4 sekunti on ikuisuus.
Se on ero elämän ja taitetun lipun välillä. Kun Silas Thorne kääntyi tarkistamaan kuvitteellista takaluukkua, hän antoi Elellanalle sen 4 sekunnin. Elena ei juossut. Juokseminen laukaisee saalistajan refleksin jahdata. Sen sijaan hän syöksyi eteenpäin matalassa kyykyssä ja kattoi 10 metrin välimatkan kauhistuttavalla nopeudella. Hän ei liikkunut kuin sairaanhoitaja, hän liikkui kuin ammus. Thorne tajusi juonen heti. Hänen päänsä nykäisi taaksepäin, ja hänen sormensa kiristyi AR-15 liipaisimella. Pauk. Laukaus lähti, mutta hänen tähtäyksensä oli korkea. Luoti rikkoi Elenan pään yläpuolella olevan loistevalaisimen, ja käytävä täyttyi kipinöistä ja lasinsiruista. Elena ei säpsähtänyt. Hän liukui polvillaan viimeisen metrin ja tuli kiväärin piipun alle. Hän ei käynyt Thornen kasvojen kimppuun. Hän kävi aseen kimppuun. Hänen vasen kätensä, joka yhä puristi suksinylkoliinin lasipulloa, iskeytyi ylöspäin kiväärin kädensuojaa vasten, pakottaen piipun kohti kattoa. Samalla hänen oikea kätensä, joka piti traumaleikkureita, iskeytyi alaspäin. Hän ei yrittänyt puukottaa miestä. Trenchcoat oli liian paksu. Hän tunki leikkurit kiväärin poistoaukkoon ja väänti niitä rajusti. Metalli kiristi metallia vasten. Pultin kantajaosa juuttui. Kivääri oli nyt 10-kiloinen nuija. Thorne karjahti puhtaasta eläimellisestä raivosta. Hän päästi kiväärin irti yhdellä kädellä ja löi Elenaa takakädellä kasvoihin. Isku oli voimakas. Se nosti hänet lattialta ja lähetti hänet liukumaan vahattujen laattojen yli. Hän maistoi kuparin. Hänen näkönsä hämärtyi mikrosekunnin ajaksi. Senkin narttu, Thorne huusi. Hän veti latauskahvasta, mutta sakset olivat juuttuneet syvälle. Ase oli käyttökelvoton. Hän pudotti kiväärin ja tarttui 11 pistooliin vyötäröllään. Elena ravisteli hämähäkin verkot päästään. Hän oli lattialla 1,5 metrin päässä. Hän ei voinut ehtiä laatikkoon ennen Thornea. Hän katsoi Hollowayta ja Sarahia, jotka olivat kauhuissaan jähmettyneet paikoilleen. Juoskaa, Elena huusi, ja hänen äänensä leikkasi heidän korvissaan soivan äänen. Menkää portaikkoon. Käsky rikkoi heidän lamaantumisensa. Holloway tarttui Sarahia käsivarresta ja raahasi hänet kohti palo-ovea. Thorne veti pistoolin esiin. Hän osoitti sitä pakenevaa lääkäriä kohti. Elena tarttui lähimpään esineeseen, raskaaseen pyörillä varustettuun tiputusjalustaan, ja työnsi sitä kaikin voimin. Se vieri Thornen jalkoihin juuri kun hän ampui. Pum! Laukaus meni ohi ja upposi Sarahin pään vieressä olevaan kipsilevyyn. He ryntäsivät portaikon ovista ja katosivat betonisen turvaan pakoreitille. Nyt jäljellä olivat vain Elena ja Thorne. Thorne käänsi huomionsa takaisin Elenaan. Hänen silmänsä olivat hullun kaltaiset. Hän nosti pistoolin. Elena pyörähti. Pum! Pum! 2 luotia repivät lattialaatat, joilla hän oli ollut sekunti sitten. Hän ryömi hoitajien työpöydän taakse ja asetti raskaan laminaattitason hänen ja luotien väliin. Näen sinut, Thorne huusi ja käveli hitaasti pöytää kohti. Luuletko olevasi sankari? Olet vain kuollut hoitaja. Elena painoi selkänsä pöydän sisäseinää vasten. Hän tarkisti kehonsa. Ei reikiä, vain turvonnut leuka ja mustelmilla peitetyt kylkiluut. Hän katsoi pöytää yläpuolellaan. Thorne oli tulossa vasemmalta puolelta. Elenan piti muuttaa ympäristöä. Hän tarvitsi pimeyttä. Hän katsoi pöydällä olevaa tietokonetta. UPS-akun varavirtalähde oli lattialla. Raskas lyijyakku.
Elena kuuli Thornen saappaiden raapivan rikkoutuneita lasinsirpaleita. Raap, raap. Thorn oli 2 metrin päässä. Elena repi UPS-n virtajohdon seinästä. Hän tarttui laitteeseen ja laski askelia. Räsähdys. Liletee. Räsähdys. 2 jalkaa. Elena nousi seisomaan, ei poispäin miehestä, vaan kohti häntä. Thorn käänsi pöydän kulman odottaen Elenan kyyristyvän lattialle. Hän löysi Elenan seisomasta. Ennen kuin Thorn ehti nostaa pistoolia, Elena heilautti UPS-yksikköä kuin keskiaikaista nuijaa. Se osui miehen ranteeseen. Kuului kuvottava luun murtumisen ääni. Thorn huusi ja pudotti pistoolin. Se liukui lattian poikki ja liukui lukitun lääkekaapin alle. Thorn oli aseeton, mutta hän oli valtava ja raivoissaan. Hän ei tarvinnut asetta tappaakseen Elenan. Hän syöksyi Elenan kimppuun ja taklasi hänet. He törmäsivät pöydän takana olevaan seinään. Isku vei Elenan hengityksen. Thornen kinkun kokoiset kädet löysivät Elenan kurkun. Hän puristi. Elenan näkökenttä alkoi kapentua. Mustia pisteitä tanssi hänen silmissään. Hän raapaisi miehen kasvoja, mutta tämä ei edes värähtänyt. Hän toimi puhtaalla adrenaliinilla ja psykoosilla. Kuole. Hän sylki Elenan kasvoille. Elena ei saanut henkeä. Hänen henkitorvensa puristui kokoon. Paniikki. Lizard-aivojen reaktio yritti ottaa vallan. Huitoa, potki, kuole, ei. Elellanena pakotti mielensä keskittymään. Tekninen, anatominen, kohde, kaulan etuosa, tavoite, katkaise ote, menetelmä, vaagushermon stimulaatio tai silmänpaine. Hän lopetti miehen kasvojen raapimisen. Hän painoi peukalonsa miehen kyynärpäiden sisäpuolelle, kaivautuen herkkiin hermopisteisiin. Mies murahti, mutta piti kiinni. Elena tarvitsi enemmän. Hän nosti polvet rintaansa vasten, kiilaten ne kehonsa ja miehen väliin. Kurkunpään huudolla hän ojensi jalkansa, iskien kantapäät miehen solarplexukseen. Potkun voima rikkoi miehen otteen. Thorn kompastui taaksepäin, haukkoen henkeä. Elena putosi lattialle, haukkoen henkeä. Hänen kurkkunsa poltti kuin tuli. Hän katsoi kaapin alla olevaa pistoolia. Liian kaukana hän katsoi Thorna. Mies oli toipumassa, pudisteli päätään, silmät kiinnittyneinä häneen uudella vihalla. Hän veti saappaastaan taisteluveitsen, 8 tuuman sahalaitaisen terän. Okei, Thorn huohotti, virnistellen kivun läpi. Nyt tämä on hauskaa. Elena ryömi taaksepäin, potkaisi auki oven varastohuoneeseen pöydän takana. Hän heittäytyi sisään ja paiskasi oven kiinni, lukiten salvan juuri kun Thornen ruumis paiskautui sitä vasten. Pum, avaa se! Thorn huusi viiltelemällä puuta, aion paloitella sinut. Elena perääntyi ovesta. Hän oli loukussa 10/10 varastohuoneessa. Ei ikkunoita, 1 ovi, mutta hän ei ollut loukussa. Hän oli asevarastossa. Tämä oli lääkintätarvikkeiden varastohuone. Siviilille se oli sideharsoja ja purjehdusta. Rangerille se oli kemiallisten ja biologisten aseiden ydin. Elena katsoi ympärilleen. Hänen hengityksensä hidastui. Pelko haihtui ja sen tilalle tuli vanha laskelmoiva päättäväisyys. Haluatko leikkiä pimeässä? Hän kuiskasi itselleen. Hän ojensi kätensä ja rikkoi lampun mopin varrella. Huone upposi pimeyteen. Hän siirtyi hyllyille, kädet ohjattuina lihasmuistilla ja 3 vuoden kokemuksella näiden hyllyjen täyttämisestä, ja löysi tarvitsemansa. Etanoli, ammoniakki, valkaisuainetta, paineistettu säiliö, jäähdytysainetta sisältävää etyylikloridia. Hän kuuli Thornen ulkona.
Hän ampui oven lukon rikki kiväärillä, jonka hän oli saanut toimimaan. Pam, pam, puu halkeili. Ovi potkaistiin auki. Thorn seisoi oviaukossa, käytävän valojen valaisemana. Hän ei nähnyt varastohuoneen pimeyteen. Tule esiin, pikkuhoitaja, hän pilkkasi astuessaan pimeyteen. Elena oli poissa. Hän oli kiivennyt hyllylle ja painautunut kattoa vasten, hiljainen kuin hämähäkki. Metsästys oli alkanut. St. Jude's sairaalan ulkopuolella. Maailma oli muuttunut punaisen ja sinisen valon kaleidoskoopiksi. Seattlen poliisin SWAT-joukot olivat muodostaneet saartorenkaan. Panssaroidut Bearcat-ajoneuvot seisoivat tyhjäkäynnillä märällä asfaltilla. Tarkka-ampujat asettuivat viereisten rakennusten katoille ja taistelivat rankkasateen kanssa saadakseen näköyhteyden 4. kerrokseen. Kapteeni Miller. Operaation johtaja seisoi partioautonsa konepellin vieressä ja katsoi sairaalan pohjapiirustuksia. Tilanne. Hän karjaisi radiopuhelimeensa. 2 panttivankia on vapautettu. Ääni raksahti vastauksena. Tohtori Holloway ja sairaanhoitaja Sarah Jenkins. He poistuvat pohjoisen portaikon kautta. Tuo heidät komentoasemalle heti, Miller käski. 5 minuuttia myöhemmin vapiseva Sarah ja shokissa oleva tohtori Holloway seisoivat peittoihin käärittyinä komentoteltan katoksen alla. Kerro, mitä siellä tapahtuu, Miller sanoi kiireisellä äänellä. Kuinka monta ampujaa? 1, Holloway sanoi käheällä äänellä. Iso mies, raskaat aseet. Kuka on vielä sisällä? Potilaat, Sarah nyyhkytti. Entä Elena? Elena, Miller kysyi. Toinen hoitaja. Kyllä, Holloway sanoi pyyhkimällä sadetta kasvoiltaan. Mutta hän ei ole vain hoitaja. Miller kurtisti kulmiaan. Mitä tarkoitat? Holloway katsoi poliisipäällikköä silmät suurina, sekoituksena hämmennystä ja kunnioitusta. Hän hajotti hänet. Hän tukki hänen kiväärinsä saksilla. Hän löi häntä varaparistolla. Hänen liikkeensä. Kapteeni, olen nähnyt sotilaita ennenkin. Elena ei ole hoitaja, hän on sotakone. Miller kääntyi avustajansa puoleen. Tarkista nimi. Elena Vance. Haluan tietää, kuka on siinä rakennuksessa. Avustaja näppäili kiivaasti kannettavaa tietokonetta. Hetken kuluttua hän lopetti. Hän katsoi ylös, kasvot kalpeina. Kapteeni, avustaja sanoi, haluat nähdä tämän. Miller katsoi näyttöä. Nimi, Vance Elellanena. Arvo, vääpeli Ret. Yksikkö, 75. Rangeri-rykmentin kulttuuritukitiimi. Kunniamerkit, hopeatähti, 2 purppurasydäntä. Huomautukset. Kunniallinen eroaminen palveluksesta Kandaharissa IED-loukkaantumisen jälkeen. Erikoisalat. SAR-selviytyminen, vastarinta ja pako. Taso C. Taistelulääkäri, lähitaistelu. Miller tuijotti näyttöä. Hän katsoi takaisin 4. kerrokseen, jossa valot välkkyivät. Jumala auttakoon sitä ampujaa, Miller mutisi. Peruuta sisään menoryhmä. Emme halua mennä hänen tielleen. Pimeys oli Elenan liittolainen. Hän oli elänyt kuukausia kerrallaan pimeässä Hindukushin vuoristossa. Hän tiesi, miten ääni kulki pimeässä. Hän tiesi, miltä pelko maistui pimeässä. Thorn liikkui hitaasti huoneeseen veitsi edellä. Hän hengitti raskaasti, ja kova, raapiva ääni paljasti hänen sijaintinsa joka sekunti. Tiedän, että olet täällä, hän sähisi. Elena roikkui metallihyllyn ylähyllyltä, jalat kietoutuneina pystytolppien ympärille. Hän oli suoraan Thornen yläpuolella. Kädessään hän piti improvisoitua asetta, 500 millilin pientä lasipulloa, joka oli kääritty pyyhkeeseen. Hän odotti. Thorn otti uuden askeleen.
Hän oli suoraan Elenan alapuolella. Elena irrotti jalkansa hyllystä ja pudottautui alas. Hän ei laskeutunut Thornen päälle, vaan hänen taakseen, hiljaa kuin kissa. Thorn pyörähti ympäri ja viilsi veitsellä ilmaa. Elena väisti terän ja tunsi sen viuhkivan korvansa ohi. Hän astui eteenpäin ja painoi pyyhkeeseen käärittyä eetteripulloa Thornen kasvoille. Hän mursi lasin Thornen nenään. Pullo särkyi. Neste kasteli pyyhkeen ja Thornen kasvot. Höyryt olivat välittömiä ja voimakkaita. Thorn yritti oksentaa ja heilutti käsiään. Hän viilsi veitsellä sokeasti ja osui Elenan leikkauspukuun, viiltäen ohuen viillon hänen vatsaansa. Elena ei välittänyt kivusta. Hän piti pyyhettä Thornen kasvojen edessä ja ratsasti hänen selässään, kun Thorn rimpuili kuin härkä. Hengitä syvään, Elena kuiskasi Thornen korvaan. Thornen polvet notkahtivat. Eetteri oli päässyt hänen verenkiertoonsa ja lamauttanut hänen keskushermostoaan. Hänen liikkeensä hidastuivat. Veitsi putosi hänen kädestään. Hän kaatui polvilleen ja sitten kasvoilleen. Elellanena vieri pois hänen päältään ja haukkoi raitista ilmaa. Höyryt saivat myös hänet huimaksi. Hän ryömi ovelle, potkaisi sen auki ja päästi käytävän valon ja ilman sisään. Hän katsoi taakse Thornia. Hän oli tajuton. Lattialle oli jäänyt märkä trenssi ja lihasmassa. Se oli ohi, tai niin hän luuli. Kun Elena nojautui oviaukkoon, yrittäen saada henkeä, sairaalan kaiutin järjestelmä heräsi eloon. Koodi musta. Koodi musta. Tulipalo pohjoisessa osastossa. Elena jäi paikoilleen. Tulipalo. Hän katsoi käytävää pitkin. Savua nousi huoneesta 402, rouva Gablen huoneesta. Thorn oli varmaan asettanut räjähteen tai kaatanut jotain syttyvää ennen kuin tuli hakemaan Elenaa. Palohälytin alkoi soida. Sprinklerit käynnistyivät ja kastelivat käytävän harmaalla vedellä. Elena katsoi Thornia. Hän oli tajuton. Elena olisi voinut jättää hänet ja paeta, mutta potilaat olivat yhä huoneissaan. Sitten hän näki sen. Thornen käsi liikkui. Hän ei ollut tajuton. Hän teeskenteli, tai hänellä oli lääketieteen tietämystä uhmaava sietokyky. Thorn karjahti ja nousi ylös kemikaalilammikosta. Hänen kasvonsa olivat punaiset, silmät veriset ja kyyneleet valui, mutta hän oli elossa ja piti kädessään sytytintä. Jos minä menen, Thorn yski, verta ja eetteriä valuen kasvoiltaan. Kaikki menevät, hän nosti esiin pienen mustan laitteen. C4, hän karjaisi. Happivarastossa, happivarastossa. Jos se räjähtäisi, se ei olisi vain tulipalo. Se olisi kraatteri. Se tuhoaisi koko sairaalan pohjoispuolen. Elena katsoi sytytintä. Hän katsoi etäisyyttä heidän välillään. 3 metriä. Hän katsoi omia käsiään. Tyhjiä. Pudota se, Elena sanoi. Ei. Thorn hymyili kammottavasti, katkenneella ilmeellä. Haluan nähdä taivaan putoavan. Hän liikutti peukaloaan kohti nappia. Elena ei ajatellut. Hän ei suunnitellut. Hän reagoi. Hän tarttui ainoaan asiaan, joka hänellä oli jäljellä. Kynään taskussaan, tavalliseen halpaan muoviseen kuulakärkikynään. Hän heitti sen. Se ei ollut heittoveitsi. Sen ei olisi pitänyt toimia. Mutta Elena Vance oli viettänyt tunteja heittämällä kiviä tölkkeihin autiomaassa tylsistyneenä. Kynä lensi ilmassa ja osui Thornea suoraan silmään, josta hän ei ollut pyyhkinyt eetteriä pois. Se ei tappanut häntä, mutta vieraan esineen osuminen silmämunaan sai hänet säpsähtämään. Hänen kätensä nykäisi. Räjähdyslaukaisin lensi hänen kädestään ja liukui märällä lattialla hissikuilua kohti. Ei, Thorn huusi. Hän syöksyi sen perään.
Elena syöksyi hänen peräänsä. He törmäsivät toisiinsa märällä, savuisella käytävällä, pyörien rikkoutuneen lasin ja veden päällä. Se ei ollut enää taktista, se oli tappelu. Thorne löi häntä kylkiluisiin. Elena tunsi jotain murtuvan. Elena löi häntä otsallaan, osuen hänen murtuneeseen nenäänsä. Thorne huusi, ja kipu sokaisti hänet. Elena ryömi hänen päälleen. Hän lukitsi Thornen käden. Hän kietoi jalkansa Thornen kaulan ympärille kolmiokuristukseen. Hän puristi. Nuku, hän haukkasi, kasvot ponnistuksesta vääristyneinä. Nuku, Thorne rimpuili. Hän kynsi Elenan jalkoja. Hän yritti nousta ylös, nostaen Elenan mukanaan, mutta Elena Vance oli armeijan ranger. Hän piti kiinni. Hän puristi, kunnes omat lihakset huusivat. Thornin kamppailu hidastui. Hänen käsivartensa veltostui. Hänen päänsä painui taaksepäin. Elena piti kiinni vielä 10 sekuntia varmuuden vuoksi. Sitten hän päästi irti. Thorne putosi lattialle liikkumattomana. Elena makasi hänen vieressään ja tuijotti heitä kastelevia sprinklereitä. Hän vuosi verta, oli mustelmilla ja uupunut. Hän sulki silmänsä. Selvä, hän kuiskasi tyhjälle käytävälle, mutta yö ei ollut ohi. Tuli huoneessa 402 kasvoi. Savu tiivistyi ja hänellä oli 12 potilasta, jotka eivät pystyneet kävelemään. Elena Vance nousi ylös. Hän pyyhki veren suustaan. Hän tarttui Thornen nilkoista ja raahasi hänet varastohuoneeseen, lukiten oven ulkopuolelta lattialla löytämällään nippusiteellä. Sitten hän kääntyi tulipalon puoleen. Aika mennä töihin, hän sanoi. Taistelun jälkeinen hiljaisuus oli lyhytaikainen. Sen korvasi ääni, joka oli paljon pelottavampi kuin laukaus. Tulipalon pauhu, joka löysi hengityksensä. Sprinklerit sihisevät ja peittivät kaiken kylmällä harmaalla sumulla. Mutta ne olivat häviämässä taistelun. Huone 402 ei vain palanut. Se oli kiihdyttimellä sytytetty uuni. Musta savu levisi käytävään ja vyöryi kattoa pitkin kuin käänteinen meri. Se oli paksua, öljyistä ja pistävää, sulavan muovin ja palavan pellavan hajua. Elena yski ja suussaan sekoittui noken maku ja veren kuparinen maku. Hän pakotti itsensä nousemaan seisomaan. Hänen kylkiluunsa huusivat kivusta, todennäköisesti 2 murtumaa Thornen potkuista. Hänen vatsansa poltti veitsen viillon vuoksi. Hänen päänsä pyöri eetterihöyryistä, mutta Ranger-kytkin oli edelleen päällä. Kipu on tietoa. Tieto on toimivaa. Sivuuta kipu. Toimi tavoitteen mukaisesti. Tavoite 1. Hillitse räjähdysvaara. Tavoite 2. Evakuoi liikuntakyvyttömät. Elena ontui kohti happivarastoa. Se oli huoneen 402 vieressä. Niitä erottava seinä oli jo kuuma kosketettaessa. Huoneessa oli 20 paineistettua happisäiliötä. Jos kuumuus vaurioitti säiliöiden rakenteellista eheyttä, tai jos tuli saavutti Thornen asettaman C4-räjähteen, St. Judesissa ei olisi vain tulipalo. Sen sivussa olisi kaupungin korttelin kokoinen reikä. Hän yritti avata happihuoneen ovea, mutta se oli lukossa. Hän katsoi pienen vahvistetun ikkunan läpi. Hän näki C4-räjähteen teipattuna pääjakajaan. Se ei ollut kytketty ajastimeen. Thorne oli valehdellut, tai pikemminkin hänen potkaisemansa sytytin oli ainoa laukaisija. C4 on erittäin vakaa. Sitä voi ampua tai polttaa, eikä se yleensä räjähtää ilman räjäytyskapseleiden aiheuttamaa paineaaltoa, mutta happisäiliöt olivat todellinen ongelma. Jos ne rikkoutuivat lämmön vaikutuksesta, paineen vapautuminen olisi katastrofaalista. Elena otti pinon pyyhkeitä liinavaunusta. Hän kasteli ne lattialla olevassa vesilammikossa. Hän tunki ne tiukasti happihuoneen oven alla olevaan rakoon, luoden tiivisteen, joka piti ylikuumennetun savun ulkona
ja eristi huoneen vielä muutamaksi arvokkaaksi minuutiksi. Se oli vain laastari luodinvammaan, mutta se antoi aikaa. Hän kiinnitti huomionsa huoneeseen 402. Rouva Gable. Huoneen 402 ovi oli auki ja siitä tulvi mustaa savua. Siitä tuleva kuumuus oli polttavaa. Elena hengitti suhteellisen puhtaampaa ilmaa lattian läheltä, veti leikkaussalipaidan kauluksen nenänsä yli nenänsä ja ryömi sisään. Näkyvyys oli 0. Lämpö oli tukahduttava ja poltti hänen ihoaan. Oranssi liekkien loimu lepatti verhoja ja kattolevyjä. Rouva Gable! Elena huusi pauhun yli. Heikko yskä vastasi hänelle sängyn toiselta puolelta. Elena ryömi kyynärpäillään ja polvillaan pysyen lämpökerroksen alapuolella. Hän löysi sängyn. Se oli tyhjä. Rouva Gable oli yrittänyt päästä ulos ja kaatunut. Elenan käsi kosketti pehmeää kangasta. Yöpaita. Sain sinut, Elena murahti. Hän tarttui vanhan naisen ranteeseen. Rouva Gable oli kuollut paino, kauhuissaan ja puoliksi tajuton savukaasujen hengittämisen vuoksi. Lantioni, rouva Gable voihki. Tiedän, olen pahoillani. Tämä tulee sattumaan, Elena sanoi. Ei ollut aikaa hellävarainen. Elena tarttui rouva Gablen yöpaidan takaosaan ja raahasi hänet lattian poikki. Kuumuus sulatti Elenan kenkien pohjat. Hänen ihonsa tuntui kireältä, kuin se olisi kutistumassa. He pääsivät käytävään. Elena raahasi rouva Gablen ulos märkään, sumuiseen käytävään juuri kun huoneen 402 kattotiilet romahtivat kipinäsateen saattelemana. Elena kierähti selälleen ja haukkoi henkeä. Käytävän ilma oli huono, mutta huoneeseen verrattuna se oli makeaa. Hän tarkisti rouva Gablen hengityksen, pulssin ja palovammat käsivarsissa. Pysy maassa, Elena käski. Hän katsoi käytävää pitkin. Savukerros laskeutui yhä alemmaksi. 5 minuutin kuluttua koko kerros olisi tappava. Siellä oli 11 muuta huonetta. 11 muuta potilasta. Jotkut olivat polvileikkauksia. Jotkut olivat umpilisäkkeen poistoja. Yksi oli auto-onnettomuudesta selvinnyt, joka oli vetolaitteessa. Elena Vance nousi ylös. Hän oli yksin. Palokunta oli muutaman minuutin päässä, mutta minuutteja hänellä ei ollut. Hän tarvitsi apuvoimia. Hän juoksi hoitajien huoneeseen ja otti laatikosta yleisavaimen. Hän avasi varastokaapin, johon hän oli piilottanut tajuttoman miehen. Mies hengitti edelleen pinnallisesti. Elena ei katsonut häntä. Hän otti traumaleikkurit ja leikkasi hänen nilkoissaan olevat nippusiteet. Hän otti miehen raskaan trenssin. Hän juoksi takaisin käytävään. Hän meni huoneeseen 405. Herra Henderson, 113-kiloinen mies, jolla on tekonivel polvessa. Sairaanhoitaja, mies huusi istuessaan sängyssä, silmät kauhusta laajentuneina, kun savu kiemurteli hänen ovensa alta. Nouse ylös, Elena sanoi. En voi kävellä polvieni takia. En pyytänyt sinua kävelemään, Elena sanoi. Hän heitti raskaan trenssin lattialle. Nouse trenssin päälle. Mitä? Nouse trenssin päälle. Elena karjui äänellä, jossa oli pelottava drill-kouluttajan auktoriteetti. Herra Henderson ryömi sängystä, adrenaliini peittäen kivun ja kaatui trenssin päälle. Elena tarttui takin kaulukseen. Se oli täydellinen kelkka. Vahatut lattiat, liukkaat sprinklereiden vedestä, vähensivät kitkaa. Hän kaivoi kantapäät lattiaan ja veti. Herra Henderson liukui käytävään. Pidä rouva Gablea kädestä, Elena käski ja pysäytti hänet vanhan naisen viereen. Älä päästä irti, hän meni seuraavaan huoneeseen ja seuraavaan. Hän liikkui nyt kuin kone. Turvallinen reitti, evakuointi.
Hän käytti lakanoita. Hän käytti pyörätuoleja. Hän yhdisti ne käytävän keskellä, kaukana palavista seinistä. Tuli oli nyt levinnyt käytävän kattoon. Palavat roskat putosivat kuin sade. Lämpö oli käymässä sietämättömäksi. Elenalla oli 10 potilasta junassa. 2 oli kadoksissa. Huone 410. Nuori poika, Leo, toipumassa pernan repeämästä. Huone 412. Koomapotilas hengityskoneessa. Tie huoneeseen 410 oli tukittu tulimuurilla. Katto oli osittain romahtanut. Elena katsoi tulipaloa. Hän katsoi vettä, joka kasteli hänen leikkaussalivaateensa. Hän juoksi talonmiehen kärrylle. Hän otti ämpäri vettä ja kaatoi sen päähänsä. Sitten hän hengitti syvään, laski päänsä ja juoksi suoraan tulimuurin läpi. Seattlen SWAT-tiimin kapteeni Miller seisoi portaikon juurella pohjakerroksessa. Pohjapiirustukset olivat nyt hyödyttömiä. Radiolähetykset olivat kaoottisia. Palokunta sanoo, että 4. kerros on täysin tulessa. Kersantti huusi sireenien yli. He eivät pääse tikkailla tarpeeksi lähelle tuulen ja ulokkeen takia. Meidän on mentävä ylös, Miller sanoi. Meillä on panttivankeja, kapteeni. Yläkerrassa on kuin uunissa. Näkyvyys on 0. Jos menemme sisään, emme ehkä pääse ulos. Miller puri hampaitaan. Menemme. Alfa-joukkue seuraa minua. Räjäytyspanokset, kaasunaamarit päähän. SWAT-joukkue nousi portaikkoa ylös kuin mustaan pukeutuneiden sotureiden kolonna. He saavuttivat 4. kerroksen porrastason. Ovi oli kuuma. Savua tihkui oviaukosta. Miller antoi merkin. Murtaudutaan. He iskivät oveen rammilla. Ovi lensi auki. Musta savuseinä iski heitä, ja sen perässä tuli voimakas kuumuus. Vasen puoli selvä, oikea puoli selvä. He etenivät savuun, aseidensa valot leikkaen pimeyttä. Poliisi, vastatkaa, Miller huusi. Hiljaisuus, vain tulen pauhu ja sprinklerien sihina. He etenivät monipuolisesti. Kapteeni, katsokaa, etumies sanoi hiljaisella äänellä. Pyörteisen savun läpi näkyi hahmo. Se näytti 1000-jalkaiselta. Se oli ihmisten ketju. Potilaita lakanoilla, potilaita pyörätuoleissa, potilaita, jotka vetivät toisiaan. He olivat kyyristyneet lattialle keskelle käytävää, peitettyinä märillä peitteillä. Viekää heidät pois, menkää, menkää, Miller käski. SWAT-poliisit heittivät kiväärit olkapäälleen ja alkoivat tarttua potilaisiin, raahaten heitä kohti portaikkoa. Missä hoitaja on? Miller kysyi herra Hendersonilta, kun hän raahasi isoa miestä turvaan. Hän palasi takaisin. Henderson yski ja osoitti käytävän päässä näkyvää oranssia hehkua. Hän palasi hakemaan lasta. Miller katsoi käytävää pitkin. Katto oli painumassa. Rakenteen kestävyys oli heikentynyt. Vance, Miller huusi. Vance, ei vastausta. Kapteeni, meidän on peräännyttävä. Katto romahtaa, kersantti huusi. Miller epäröi. Hän tiesi protokollan. Älä koskaan vaihda henkeä ruumiiseen. Jos hän oli siinä tulimyrskyssä, hän oli mennyttä. Perääntykää, Miller käski. Viekää nämä ihmiset pois. Joukkue perääntyi raskaan palooven taakse, sulki sen takanaan ja eristi 4. kerroksen. Elena ei ollut kuollut, mutta oli lähellä sitä. Hän oli päässyt huoneeseen 410. Hän löysi Leon piilossa sängyn alla, huutaen. Hän raahasi pojan ulos, suojaten tätä omalla ruumiillaan, kun palavat kattotiilet satoivat alas. Hän sai pojan käytävään, mutta tie takaisin portaikkoon oli tukittu romahduksen vuoksi, joka oli pakottanut SWAT-joukot perääntymään. Hän oli eristyksissä, hän katsoi ympärilleen, kuumuus poltti hänen silmiään. Hänen ihonsa oli rakkuloitunut.
Hän piti Leoa sylissään. Leo oli kevyt, ehkä 27 kiloa. Pidä kiinni kaulastani, Leo. Hän käski karhealla äänellä. Älä päästä irti. Hän ei voinut palata takaisin. Hän ei voinut mennä eteenpäin. Hän katsoi huoneen 410 ikkunaa. Se oli vankka, vahvistettu lasi, jota ei voinut avata. St. Jude's oli myös itsemurhien ehkäisyyn tarkoitettu laitos. Ikkunat olivat särkymättömiä. Elena tarttui kulmasta raskaaseen happisäiliöön. Hän heilutti sitä ikkunaa kohti. Se kimposi pois. Hän heilutti uudelleen. Ikkunaan ilmestyi hämähäkin verkkomainen halkeama. Hän heilutti 3. kerran, huutaen ponnistuksesta ja laittaen kaiken jäljellä olevan voimansa iskuun. Pam! Lasi särkyi. Ulkopuolella myrskyävä tuuli puhalteli sisään, ruokkien tulta ja luoden takapuhallusilmiön. Huoneen ovi paiskautui kiinni paineeron vuoksi. Elellanena juoksi ikkunaan. Hän katsoi alas. 4 kerrosta, 15 metriä. Alla betonilla hän näki poliisiautojen valot. Hän näki paloautot. Hän näki paloauton ulosvedetyn tikkaat. Ne olivat täysin ulosvedettyinä, mutta tuuli heilutti niitä ympäriinsä. Se oli vielä 3 metrin päässä ikkunasta ja 1,5 metrin alapuolella. Se oli liian kaukana hypätäksesi, varsinkin lapsen kanssa, mutta tuli syöksi ovea. Se tuli puun läpi. Elena kiipesi ikkunalaudalle. Sade piiskasi hänen kasvojaan. Leo, hän huusi tuulen yli. Luotatko minuun? Poika itki, kaivautuneena hänen kaulaansa. En. Hyvä, Elena sanoi. Luota painovoimaan. Hän ei hypännyt tikkaille. Hän hyppäsi rakennuksen sivulla 1 metrin päässä vasemmalla puolella olevaan viemäriputkeen. Hän heittäytyi tyhjyyteen. Hänen oikea kätensä tarttui ruostuneeseen rautaputkeen. Märkä metalli oli liukas. Hänen otteensa liukastui. Hän putosi. Hän kynsi putkeen. Hänen kynnet repeytyivät. Hänen vasen kätensä, jolla hän piti kiinni pojasta, oli hyödytön kiipeämiseen. Hänen kätensä tarttui kiinnikkeeseen. Se piti hänen olkapäänsä paikallaan, ja se nyrjähti ällöttävällä poksahduksella sijoiltaan. Hän roikkui 18 metrin korkeudessa, yhdellä kädellä kiinni, poika rinnallaan. Tuli leimahti ulos ikkunasta, josta hän oli juuri tullut, ja liekit nuolivat ilmaa, jossa hän oli seissyt hetki sitten. Pidä kiinni, huusi ääni alhaalta. Tikkaa-trukki oli liikkeellä. Palomies korissa ojensi kättään. Tartu käteeni, palomies huusi. Hän oli vielä 1,2 metrin päässä. Elena katsoi kättään. Se kouristeli. Hän oli menettämässä otteensa. Ota hänet, Elena huusi. Hän heilautti kehoaan käyttäen viimeisiä voimavarojaan. Hän heilautti itsensä tikkaita kohti. Leo, ojenna kätesi. Poika ojensi kätensä. Palomies syöksyi eteenpäin. Hän tarttui pojan ranteeseen. Hän veti pojan korin sisään. Elena heilautti itsensä takaisin putkea kohti. Hänen kätensä iskeytyi märkää metallia vasten. Hän liukastui. Hän putosi. Alla oleva väkijoukko henkäisi. Katselijoista nousi kollektiivinen huuto. Elena putosi 1 kerroksen, mutta hän ei osunut maahan. Kun hän ohitti 3. kerroksen ikkunan, hänen saappaansa tarttui raskaaseen ulkoiseen ilmastointilaitteen kiinnikkeeseen. Se pyöritti häntä ympäri ja paiskasi hänen ruumiinsa tiiliseinää vasten. Hän tarttui ilmastointilaitteen ritilään terveellä kädellään. Hän roikkui siellä, ruhjeilla, palovammoilla, olkapääsijoiltaan, verissään 10 haavoista, 9 metrin korkeudessa. Palomies kauhassa laski ohjauslaitteita nopeasti. Kauhassa laskeutui. Sain sinut, sain sinut.
Palomies huusi ja ohjasi Corin hänen jalkojensa alle. Elena päästi irti. Hän romahti koriin ja laskeutui märän leikkaussalivaatteen ja verenkasaan. Palomies painoi radiopuhelintaan. Minulla on lapsi ja nainen. Hän on elossa. Toistan. Metsänvartija on elossa. Kun Cori laskeutui maahan, väkijoukko rikkoi poliisin muodostaman ketjun. Mutta se ei ollut väkijoukko. Se oli henkilökunta. Se oli tohtori Holloway. Se oli Sarah. He juoksivat kohti kuorma-autoa. Kun Cori kosketti asfalttia, Elena yritti nousta seisomaan. Hän epäonnistui. Holloway oli paikalla. Hän tarttui Elenan vahingoittumattomaan puoleen. Minä pidän sinusta kiinni, Elena, Holloway sanoi, kyyneleet valuen kasvoillaan. Minä pidän sinusta kiinni. Elena katsoi häntä. Hänen kasvonsa olivat mustat nokesta. Hänen hiuksensa olivat kärventyneet, hänen silmänsä olivat ahdistuneet. Laskenta, hän kuiskasi. Mitä? Henkilömäärä, hän kysyi käheällä äänellä. Saimmehan kaikki. Holloway katsoi kapteeni Milleria, joka oli juuri juossut paikalle. Tyhjensimme portaikon, Miller sanoi. 11 potilasta ja poika. Ja sinä, Thorne, Elena kuiskasi. Varastohuone. Nippusiteet. Millerin silmät suurentuivat. Sait hänetkin ulos. Elena ei vastannut. Hänen silmänsä pyörivät taaksepäin. Hänen polvensa notkahtivat. Hän romahti Hollowayn syliin. Adrenaliini vihdoin väistyi trauman tieltä. 4. osaston aave oli vihdoin loppunut. Tasainen piip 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 oli ensimmäinen asia, jonka Elellanena kuuli. Ensimmäistä kertaa elämässään hän ei ollut se, joka valvoi konetta. Hän oli se, joka oli kytketty siihen. Hän avasi silmänsä ja näki teho-osaston steriilin valkoisuuden. Tohtori Marcus Holloway istui muovituolilla hänen sängynsä vieressä ja näytti siltä, kuin hän ei olisi nukkunut 3 päivään. Hänellä ei ollut valkoista takkia. Tervetuloa takaisin, kersantti, hän kuiskasi. Kärsivällisyys. Elena raapaisi kurkkuaan savusta. Kaikki. Markus hymyili, kyyneleet silmissä. Jokainen selvisi. Jopa poika. Heitit hänet palomiehen syliin 12 metrin korkeudesta. Elena nyökkäsi, helpotus valahti hänen ruhjottuun ruumiiseensa. Hänellä oli 3 murtunutta kylkiluuta, sijoiltaan mennyt olkapää ja toisen asteen palovammoja selässä. Thorne oli tällä hetkellä Harborviewn vankilasiivessä, käsiraudoissa sänkyyn kiinnitettynä, useita murtumia. Hän oli mennyttä. Luin kansiosi, Markus sanoi, ääni väristen. 3 vuoden ajan kohtelin sinua kuin huonekalua. Karjuin sinulle, ignoroin sinut, en tiennyt, että seisoin jättiläisen vieressä. Tein vain työtäni, Elellanena mutisi. Ei, sinä teit minun työtäni. Markus laski. Hän nojautui eteenpäin, ilmeensä ahdistunut. Ennen kuin hän kaatui, hän huusi, että olin humalassa sinä yönä 3 vuotta sitten, kun hänen vaimonsa kuoli. Hän katsoi Elenaa kauhistuneena vastauksesta. Olinko minä Elena? Olin silloin pimeässä paikassa. En muista. Elna katsoi loistavaa kirurgia, joka oli pelastanut satoja ihmishenkiä. Hän muisti scotchin tuoksun hänen hengityksessään sinä yönä. Hän muisti astuneensa väliin vakauttaakseen hänen kätensä, mutta hän muisti myös, että Mary Thorne oli kuollut massiiviseen veritulppaan, jota kukaan lääkäri, humalassa tai selvinpäin, ei olisi voinut estää. Olit väsynyt, Markus. Hän valehteli, äänensä vakaana ja määrätietoisena. Olit selvä, teit kaiken oikein. Markus romahti taaksepäin, kun 3 vuoden painava taakka nousi hänen hartioiltaan.
Elena oli pelastanut hänen henkensä tulipalossa, ja nyt yhdellä armollisella teolla hän oli pelastanut hänen sielunsa. 3 viikkoa myöhemmin lehdistö täytti sairaalan aulan ja huusi St. Juden enkelin nimeä. Pormestari oli paikalla kaupungin avaimella, mutta puhujakoroke pysyi tyhjänä. 4. kerroksessa, tuoreen maalin ja kipsilevyn tuoksun keskellä, Elena Vance seisoi hoitajien huoneessa. Sarah Jenkins, joka ei enää ollut liimautunut puhelimeensa, käveli hänen luokseen ja ojensi hänelle pienen laatikon. Tiedämme, että vihaat julkisuutta, mutta henkilökunta, meidän piti tehdä tämä. Laatikon sisällä oli uusi nimikyltti. Siinä ei lukenut vain Ellanena Vance RN. Siinä luki Ellanena Vance, Ranger, vastaava sairaanhoitaja. Vastaava sairaanhoitaja, Ellanena kohotti kulmakarvat. Se tarkoittaa enemmän paperitöitä. Se tarkoittaa, että sinä johdat toimintaa, Markus sanoi astuessaan hissistä. Vaikka luulen, että olet aina johtanut. Ellanena kiinnitti nimikylttinsä työvaatteisiinsa. Hän katsoi tiimiään, joka ei ollut enää vain työtoverien joukko, vaan ryhmä. Hän hengitti syvään. Sota oli ohi, mutta tehtävä ei ollut koskaan päättynyt. No niin, Ellanena sanoi terävällä äänellä. Esitys on ohi. Rouva Gable tarvitsee lääkkeensä. Ryhdytään töihin. Hän kääntyi ja käveli käytävää pitkin, hiljainen kuin aave, valmis yövuoroon. Ja tämä on Ellanena Vancen tarina. Se on tarina, joka muistuttaa meitä siitä, että sankarit eivät aina pukeudu viittoihin, eivätkä aina univormuihin. Joskus he pukeutuvat kuluneisiin leikkaussalivaatteisiin ja mukaviin kenkiin. Joskus henkesi pelastaja on henkilö, jota et ole koskaan vaivautunut tervehtimään. Maailmassa, joka on pakkomielteinen äänekkäistä äänistä ja virallisista hetkistä, Ellanena opettaa meille hiljaisen pätevyyden voiman. Hän opettaa meille, että todellinen voima ei ole siinä, kuinka paljon melua tuotat, vaan siinä, mitä olet valmis tekemään, kun valot sammuvat ja pelko valtaa mielen. Se saa sinut miettimään, ketkä ovat hiljaisia sotureita elämässäsi. Kuka on se henkilö toimistossasi, koulussasi tai sairaalassasi, joka näyttää näkymättömältä, mutta saattaa pitää koko paikan kasassa? Jos tämä tarina sai sinut jännittämään, paina tykkää painiketta. Se auttaa meitä löytämään lisää tällaisia uskomattomia tarinoita. Ja jos haluat liittyä joukkoomme, tilaa uutiskirje ja ota ilmoituskello käyttöön. Ensi viikolla julkaistaan uusi tarina Syvänmeren hitsaajasta, joka löysi Marianan haudasta jotain, mitä hallitus yritti salata. Et halua missata tätä.